Hyvät kokoomuslaiset, on vaikea kuvitella, että olisi kokoomuslaista maksaa tällaista köllöttelyrahaa pelkästä laiskottelusta. Asia on niin, että tämä usein perustellaan sillä, että perustulo olisi jotenkin kustannusneutraali. Jos kaikille maksetaan vaikka se 500, niin taas tulee useita kymmeniä miljardeja kyllä kustannuksia. Se, että vihreät laskee sen siten, että kustannusneutraali on sitä, kun ei lasketa verokorotuksia mukaan, niin on se sille mikä tahansa ehdotus kustannusneutraali. Tällainen perustulo tulee nostamaan marginaaliverot ainakin 50%, ja mä oon ihan varma, että se siivoaja, joka nykyisin maksaa 16% veroa, niin ei siivoile kyllä yhtä paljon sen jälkeen, kun yli puolet palkasta menee valtiolle. Kiitos. Kiitoksia.